niin on, mutta vähän sitä mieltä, että on tuo jää oli vähän haastava eilen toki, aika lämmintä keliä vielä ja lisäksi kun tuo jää on nyt poistettu tuosta, mutta kun siellä tarinoita jäästää, niin TPS iskee. Minuutti 55 sekuntia jää erää jäljelle, kun Josh Kestner Tappara puolustuksen lievellä avituksella paikka aukeaa ja Kestner löytää tilaa Rahoviinan vartioiman maalin takanurkasta. Tässä nähdään Tapparalla hieman vaikeaa. Tuota ei voi ehkä oikeastaan sen jänkäpikkiin laittaa, mistä juuri tarinaa oli kovasti tulossa. Anton Leftsiltä kiekko karkaa pahimpaan mahdolliseen paikkaan ja Josh Kestner kiittää. Nyt sitten ei onnistu Jasu enää Maliselta tuota raapimaan. Tuossa ei kiekko käy keskialueella, TPS tulee Kanelan ollaan vastaan ja iskee Kestnerin toimesta. Pelin välittömästi Tapparan tasoituksen jälkeen 3-2. Ortega ottaa kiekon siinä siniviivalla ja kiekko ei keskialueen puolella käy, näin Ortega Kestner. Nyt ei Tapparalle tule aloitustappiota omassa päässä, mutta kiekon menetys siinä omalla sinisellä ja se on melkein pahempi vielä kuin satanolla aloitushäviö omalla P-pisteellä. Se on vielä Jukka Peltola ollut tuo. Tulee Kestner. Leksi pääsee kiekkoon kiinni, mutta ei sitä nyt jostain syystä saa oikein haltuunsa. Pikkusen siinä pompottelee ja näin Raskin saa pelattua kiekon Ortegalle. Ortega lähtee nostamaan TPS-hyökkäystä. Ja aina maalille asti. Sen pysäyttää Rahoviina ja sen jälkeen Josh Kestner. Tyly on ratkaisu Josh Kestneriltä. Kiitos ja kuulemiin ja se on hattutemppu täyteen. Patrik Virta, Dominik Rahoviina jäävät siinä vähäksi aikaa miettimään, että pistetäänkö tämä kiekko nyt tästä nöyrästi pois vai pistetäänkö se Rahoviinan suojien alle vai mitä tehdään. Josh Kestner ei kiinnosta pätkääkään näiden herrojen supliminen, vaan mies pistää siitä Virran pois tieltä, nappaa kiekon ja kiekko ohi Rahoviinan TPS:lle 3-4. Voitto tästä ottelusta Josh Kestner Illa Ahmo kolmella maalillaan. Ostinor Keka ja Ruben Rafkin keräävät syöttöpisteet tästä TPS-voittomaalista. Joten näitä ylitöitä vedettiin minuutti ja yksi sekunti. Tässä nähdään Ortega tuo TPS-hyökkäyksen maalille. Nousee itse laukoo ja sen jälkeen siinä Virta ja Rahoviina sen verran sekunnin miettivät liian pitkään, että mitä tehdään, että 26-vuotias ensimmäistä kauttaan Euroopassa.